Sota-ajan muistoja talvisodasta, Hyrsylän mutkasta, Suvilahdesta ja Kollalta. Kertoja Tauno Tontti. Kuuluin yksikköön JR 34. Sen 6. komppaniaan, jossa komppanian päällikkönä oli kapteeni Juutilainen, Marokon kauhu ja rykmentin komentaja Evesti Luutnantti Teittinen. Alun perin oli määrätty konekiverijoukkueen johtajaksi, mutta sodan alettua jouduin toimimaan jalkaväkijoukkueen johtajana ja tiedusteluupseerina ynnä muuna tarvittaessa. Ensimmäinen taistelumme tapahtui Hyrsylän mutkan Hautavaarassa, mutta sitä ennen Ylimäisten aikana olin kyllä tutustunut muun muassa Hyrsylän kylään, joka oli taimmaisena Suvilahden tiestä Hautavaaran Ignolan kautta mentäessä, ja sinne oli matkaa Suvilahdesta noin 39 kilometriä. Rajalla oli rajavartiojoukkoja, joilla ei kuitenkaan ollut annuttu varsinaista taistelutehtävää, vaan he olivat vain tiedustelu- ja vartiointitehtävissä. Venäläisten hyökkäys ei liene isommille herroille tullut ja alkanut yllätyksen, vaikkei siitä sotilaille puhuttukaan. Käydessäni Juutilaisen kanssa muutama päivä ennen sodan syttymistä rajalla ollen rajakomppanian asemissa, siellä uumoitiin venäläisten ryhtyvän ylittämään rajaa Ignolassa ja muuallakin Hyrsylän mutkassa milloin hyvänsä. Hautavaarassa oli Juutilaisen komppanialla eteen tiennytty väijytysasema Lauttalammin kannaksella. Toisella puolella oli Lauttalampi, toisella puolella oli suo. Niin sitten marraskuun viimeisen päivän aamuna noin 7 aamupuvarua syödessämme rävähti venäläisten tykistö ja granaatin heitin tuli. Kumu kuului etelään ja pohjoiseen. Meidän asemiimme ei tullut yhtään granaattia. Asemista oli matka rajalle suorintatietä 10 kilometriä. Rajamiesten rakennuksia venäläiset kyllä ampuivat. Olihan heillä tarkasti tiedossaan paikka. Tuota pikaa olimme valmiina odottamaan ja kohtaamaan vihollisen asemissamme. Meitä oli minun 2 konekiväriryhmäni lisäksi myöskin 1 jalkaväkijoukkue Pänrikki Suurosen johdolla. Tiesimme rajamiesten vetäytyvän asemimme läpi, joten tiedustelujoita ei lähetetty kovin kauaksi. Mutta meillä oli sormi liipasimella, kuten sanotaan. Konekiväärit edustivat raskainta tulivoimaa Lauttalammilla, eikä Verkkojärven pääasemassakaan, missä Juutilainen komppania varsinaisesti otti ensimmäisen kerran tosissaan vastaan vihollisen raskaampaa aseistusta. Puolta päivää lähetäessä tunnelma alkoi asemissa tihentyä. Omia ei enää ollut jättävästi edessä. Aika kului. Muutama siviili kulki linjoimme lävitse. Tiesimme heidän pyrkivän kauempaa tiestä metsien kautta. Asemamaa oli tien 2,5 noin 800 metrin levyisenä. Sivustoja seurattiin tähystäjien ja liikkuvien parivartioiden kanssa noin 1 kilometrin leveydeltä. Oli vaara seutua ja melko hyvä tähystää päiväsaikaan. Oikeastaan tuntui olo turvalliselta, varsinkin kun pappa Juutilainen oli antanut meille Suurosen kanssa itsellemme luvan vetäytyä asemista sopivassa vaiheessa.
Näistä asioista, kuten tulen avaamisesta, asemien vaihdosta ja muuta taistelun liittyvistä seikoista, etuasemassamme oli tarkoin neuvoteltu etukäteen. Kyllä kauhu oli yhon aikana meille joukkuejohtajalle kerinyt liiankin usein kertoa ja kehua, miten sitä muukalaislegioonassa, Marokossa ja Saharassa käytiin sotaa ja tapeltiin. Kello taisi olla siinä kahden maissa iltapäivällä, kun alkoi kuulua venäläisten ääniä. Jo hetkeä aikaisemmin tähystys huomasi poliisi harakan talon kupella noin 200 metrin päässä asemistamme pari venäläistä tähystäjä. Näiden lähestymisestä oli oma partiomme jo hetkeä aikaisemmin tuonut viestin. Olimme piiloasemissamme näkymättömissä. Tulojen avauskäsky annettaisiin yhtä aikaisesti. Kukaan ei saanut paljastaa asemia. Kyllä kai hyökkäysvaunun kaivanto oli näkyvissä, ja se teki Venäjän pojan varovaisiksi. He ryömivät, kurkistelivat. Nousi toinen seisomaan seinää vasten pystyyn. Toinenkin nousi. Tuli kolme muuta kaveria. Pistivät tupakaksi. Yksi kaveri käveli pystyssä lammen rantaan asti. Hiikaroi aikansa ja palasi toisten luo. Hetken päästä kaksi lähti viemään viestiä. Yksi kävi sisällä tuossa, tuli takaisin. Viittoili toisille paikat tien molemmille puolille noin 100 metrin päähän kaivannusta. He havaitsivat ja kaivautuvat pensaistoon. Toisella puolella oli suota ja toisella puolella lauttalampi. Kolmas kaveri hävisi talon taakse. Kun venäläisjoukko puhua mekastino 500 metrin päässä asemista, emme heti nähneet vielä heidän tuloansa. Äänisti päättäen joukko läheni, eikä ollut kovin pieni. Puiden välistä alkoi näkyä liikettä tiellä ja sen sivussa. Käskyjä molitettiin, pysähdyttiin, oltiin välillä hiljaakin. Välimatka lyheni. Sivusta näyttäytyivät kulkevan noin 450 metriä ennen pääjoukkoa. Pääjoukko läheni kuin lammas katras tietä. Tulivat lähelle poliisin taloa, pääjoukko 40 metrin päähän. Sivusta partio talon kohdalla. Kun poliisin talo oli ohitettu, annoin sovitun merkin konekivääreilleni, jotka olivat asemissa siten, että vihollinen joutui niiden ristituleen. Pikakiverit ja kivärimiehet yhtyivät konekiväärien rätinään. Tulen avaus onnistui 100%. Kauhu ja kuolema yllätti vihollisen. He lamaantuivat, löivät maihin tiellekin. Tien ojiin. Jotkut yrittivät juosta talon suojaan. Joku sinne pääsikin. Harvat. Leimahduksista päätellen vihollisen vastatuli oli heikko ja jälki sen mukainen. Meiltä ei ketään edes haavoittunut. Jonkinlaisen vastatulen venäläiset sentään kykenivät. Molitus oli sitä suurempi. Ryömien he yrittivät suojaan. Tielle jäi joukosta lojumaan 10-15 miestä, venäläiset pakenivat ja jättivät haavoittuneet ja kaatuneet. Suojaan päästöön alkoivat kuitenkin koota joukkojaan yhteen. Eteneminen meitä kohti alkoi nyt ketjussa, ryömien. Eivät tulleet lähellekään taloa, jäivät asemiin näkymättömiin. Nyt alkoi asemasota. Tulitettiin puolin ja toisin. Ensi yritys oli kestänyt vain 5 minuuttia. Sen jälkeen tulitettiin kertalaukauksen kiväreillä. Tulitusta jatkui iltaan ja yöhön. Venäläinen ei tullut käsikranaatin heitto etäisyydelle vyölläkään. Tiesulijoiden hengitys kyllä kuului pimeässä yössä läheltäkin. Lii ollut väliä
runsaat 20 metriä. Käsikranaattien heitto lopetti heidän uteliaisuutensa. Tykistö ampui sinne tänne granaatteja, ne menivät kaikki asemiemme taakse. Venäläinen toi asemiin myös kone- ja pikakiväreitä. Valojuopuun suihkut leikkasivat asemia puolin ja toisin. Asemia vaihdettiin, alkoi jännittää. Koskahan venäläinen käy kiertämään asemiamme? Ja kävihän se. Aamuyöstä partiomme ilmoittivat, että oikealla noin 500 metrin päässä tiestä on venäläisillä noin 100 miehen joukko pyrkimässä kiertämään meidän taaksemme. Meillä oli nyt oikea aika vetäytyä pimeyden turvin tien tuntumassa ja tietä käyttäen komppaniamme pääjoukon asemiin. Juutilainen oli tyytyväinen tehtävän suoritukseen. Hänen oli pidetty yhteyttä taistelun aikana vain läheteen. Puhelin yhteyttä ei näet ollut. Verkkojärvellä sijoitettiin konekiväärit heti asemiin, samoin suurosen joukkue. Aamun hämärissä havaittiin piikkilankaan takertunut ihminen. Hän osoittautui hautavaaralaiseksi vaimoihmiseksi, melko iäkkääksi. Hän oli metsään tultuaan joutunut piikkilanka esteisimme, tarttunut talvipalttoostaan kiinni. Ensiksi häntä luultiin venäläiseksi sotilaaksi. Onneksi ei häntä ammuttu. Oli varoitettu ampumasta hämärissä. Tiedettiin hyrsyläläisten jääneen jalkoihin. Eukko oli kovasti järkyttynyt. Suurin osa hyrsyläläisiä, hyrsylämutkan asukkaita, jäikin vankeiksi. Yli 1000 kappaletta. Heidät palautettiin vuonna 1940 takaisin Suomeen. Heitä kuoli 20 vankeusajan kurjissa oloissa, varsinkin vanhuksia ja lapsia. Hyrsylän opettaja Pajunen siunasi heidät isien uskon mukaisesti. Pajunen oli myös vankina. Verkkojärvellä taisteluja käytiin toista vuorokautta. Venäläisiä joukkoja oli jo ehkä pataljoonan verran. Venäläiset käyttivät myöskin tykistöä ja vikkestankkeja. Hyökkäykset olivat varovaisia. Sotakokemus puuttui viholliselta. Meillä oli Verkkojärvellä ensimmäiset tappiot. Kaatunut ja muutama haavoittunut. Männrikki Salo Rautjärveltä käveli taistelun tuoksinnassa lähettinsä kanssa omaan miinoitukseen. Molemmat loukkaantuivat. Mutta ei pahasti. Eräs sotamies kuoli kivärin luodista vihollisen toimesta. Verkkojärveltä irtautuminen tapahtui yöllä toisen ja kolmannen päivän välillä joulukuuta. Kun oltiin vielä sotaan tottumattomia, on luonnollista, että kaikki ei mennyt suunnitelmien mukaisesti. Niin ei tämäkään Verkkojärveltä irtautuminen. Juutilainen antoi käskyt ja selvät ohjeet, niin kiväärin joukkojen johtajalle kuin minullekin konekiväärien käytöstä. Selvitin käskyn puolestani miehilleni, asemista poistutaan vai juutilaisen tai minun luvallani. Konekiväärit tukevat komppanian irtautumista, näin kuuluu käsky. Minulla oli 2 konekiväriä kummallakin puolella Hyrtysylän Suvilahden maantietä, noin 200 metrin levelillä kummallakin sivustalle. Oma paikkani oli vasemmalla tien varressa olevan konekivärin luona. Juutilaisen komentopaikka oli tien oikealla puolella noin 250 metriä asemista. Konekiväriasemat olivat maaston takia kivärimiesten asemien tasolla. Kun hermot olivat kirjalle, alkoivat kivärimiehet yön pimeydessä yksi toisensa jälkeen hiipiä joukkueen johtajilta salaa tihän metsän suojaan taajemmaksi asemista. Mehän ei sitä tiedetty. Kun konekivärimiehet havaitsivat jäävänsä yksin linjaa, he alkoivat hermostua, sillä vihollisen kiväri tuli oli kova. Kun he käyttivät vielä myöskin dum-dum-luoteja, ne räjähtelivät puissa linjan takanakin ja lisäsivät miesten paineita.
Muuten vihollisen tulitus oli melko tehotonta. Ampuivat yleensä yli. Niin sitten lopulta kävi, että kun juutilainen viivytteli irtautumista, huomasin olevani tien vasemmalla puolella yksin yhden konekiväärini miesten ja lähettini kanssa. Toinen lähetti odotti irtaantumiskäskyä juutilaisen komentopaikalla. Näin oli sovittu. Tien oikealla puolella ei myöskään enää näkynyt linjamme tasalla ampumaleimahduksia. Onneksi vihollisen oma tulitus oli hullun kiivasta. Eivät he huomanneet vastapelurin vetäytymistä pois. Lähetin lähetteni kysymään juutilaisilta, joko irtautumiskäsky on annettu, kun miehet tyhjenee linjoista. Juutilaisen vastaan oli ollut tyly. Sano Vänsikille, että hän vastaa komppanian irtautumisen. Hänkään oli tietoinen itsekin tapauksesta. Jonkin ajan kuluttua hän kuitenkin lähetti lähettinsä ja minun lähettini mukana antamaan virallista irtaantumiskäskyä konekyvärille. Jos vihollinen olisi tehnyt hyökkäyksen tässä vaiheessa, olisivat tappiot olleet melkoiset. Onneksi vihollinenkin ei huomannut sähläystä. Kerroin myöhemmin kollaalla juutilaisille tapauksesta, että turvasin komppanian irtautumisen Verkkojärvellä pistoolilla ja kahdella konekivärillä. Hän oli olevinaan tietämätön koko asiasta, mutta varmasti oli itsekin asian huomannut. Asiasta ei enempää sen jälkeen puhuttu. Suvilahden väijytys 3. joulukuuta. Seuraava taistelupaikka oli Suvilahden hautausmaan tasalla. Juutilaisen komppania sai käskyn asettua asemiin Suvilahden tyhjentämistä varten aivan taajaman Hyrsylän puoleisen reunaan tien kahden puolen hautausmaan tasalla. Puolustusasemat olivat osittain hautausmaallakin. Kylä sytytyttiin jo palamaan. Konekiväärini olivat tapansa mukaan kahden puolen tietä. Asemien väliä oli noin 300 metriä. Tuli iltapäivä, mutta ei vielä ilta. Odotimme venäläisiä tien varressa. Satoi lunta. Siinä pari tuntia asemissa oltuamme kyläpala roihusi 50-100 metrin päässä takanamme. Tuli upseeri lähetti tuomaan käskyä, että juutilaisen komppania irtaantuu ja vetäytyy kollalle. Juutilainen pyysikin kirjallista käskyä. Olin juutilaisen vieressä ruumishuoneen takana. Lähetti upseerilla ei ollut sitä. Lähetti upseeri sanoi, no, mitä hupsua, tunnethan sinä minut? Tunnen, mutta en poistu ilman kirjallista käskyä, sanoi Kauhu. Ratsu lähetti, upseeri lähti ratsuun. Jäätiin silmät tarkkana kiikaroimaan Hyrsylän tietä. Sitä näkyi noin 300 metrin pituudelta. Oli pelto aukea 100-150 metrin levyisenä. Osaksi kumpuilevaa tietä. Sivustalla oli korkeampia mäkiä ja melko tiheä metsäkasvillisuutta. Upseerin lähettejä ei kuulunut takaisin. Esikunnat olivat luonnollisesti muuttaneet jo pois Suvilahdesta. Puhelinyhteydet olivat myös poikki. Lunta alkoi sataa tupruttaa sakeammin. Se haittasi jonkin verran näkyvyyttä. Kiinkaroiti jatkoi. Ohjeita täsmänny. Tuli avataan vasta juutilaisen käskystä merkinantojärjestelmällä yhtaikaisesti ja lähellä. Se miehiä hermostutti. Kylä paloi vain 10-15 metrin päässä takana. Suoraa vetäytymistietä taakse ei ollut. Oli väistyttävä pitkin tulipalorintama, satoja metriä. Miten se onnistuu, kun vihollinen päästetään niin lähelle? Miehet purnasivat joukkueen johtajille, jotka juutilaisen käskyt joukkueelle välittivät. Odotettiin, tuli kylmä. Sen aiheutti pakkanen ja hermoja. Jo kuului ääniä. Ilmoittivat sivustoille jääneet partiot.
Pian sen jälkeen näkyi hautausmaan rinneasemiin vihollisen kärkiä. Tankki edessä. Jalkaväkeä kahden puolen tietä. Suojana. Muutaman kymmenetri päässä joukkueen verran miehiä ja niistä satakunta metriä miestä ja ajoneuvoa tien täydellä. Noin 100 metrin päässä hautausmaasta, jonka ympärillä oli harvaa männikköä, tankki pysähtyi hetkeksi ja miehet menivät ojiin asemiin. Mitä nyt? Tankki lähti etenemään tietä yksi. Se oli vikkas vaunu. Hieno oli harmaan savun peitossa. Vaunu läheni hautausmaalta. Asemialle. Mitä juutilainen nyt tekee? Antako tulen avatus käsky? Ei. Tankki lähenee rinnettä. On 50 metrin päässä. Matelee verkalle. On miltei asemien tasa. Kylmät väreet kulkevat pitkin selkäpiitä. Eikä norsu pyssymme ammu. Kansi aukeaa. Ja sotilas katselee aukosta ympärilleen ja edessään olevaa tulimerta. Vaunu palaa kansi avonaisena ja sotilas seisoo, kun paraatin vastaanottaja vaunun torni aukossa. Pieni neuvottelu ja koko joukko alkoi marssia lähemmäksi. Huolettoman näköisinä ei näkynyt sivusta suojaa eikä muuta varmistusta. Arvatenkin sivustoilla heillä oli metsässä tiedustelijoita. Juutina oli minulle antanut käskyn, että tulta ei avata ennen kuin hän antaa luvan. Olin siirtynyt tähystysetäisyyden päähän vasemmalle, lähelle tietä olevan konekiväärini aseman, josta myös näin hyvin koko tilanteen. Venäläisjoukko läheni 100 metrin päähän, etujoukko 30 metrin päähän. Sovittu merkki, helvetillinen tuli isku tielle olevan vihollisen. Kone- ja pikäkiväärien risti tuli yllekkö, lamautti vihollisen täysin. Se löi luonnollisesti maihin, tielle, ojiin, osa pyrki pellolle lähellä olevan talon pihan, joka oli jäänyt palttamatta. Suu liekkejä vihollisen puolelta ei hetkeen näkynyt. Lähempänä tietä olevat konekiväärit ampuivat sopimuksen mukaan. Ja kauempana olevat vain yhden vyön. Sen jälkeen joukkueeni kokoontui määräämääni paikkaan hautausmaan ja tulimeren välillä. Silti pois pääsy palavan kylän takaa oli hankala, mutta mahdollinen. Yllätetty vihollinen piristyi, järjestäytyi vastarintaan ja tulta alkoi tulla tankista. Konekiväreistä, pikakiväreistä ja kiväreistä ennen irtautumista. Minä menen joukkoni eri reittiä kuin juutilainen, jonka kerrotaan ryhmittyneen koulun pihalle ja tarkastaneen komppaniassa ennen lähtöä. En osaa sanoa siitä mitään. Pääsin poikieni kanssa yön kuluessa kollaan. Tappiota ei tullut. Suvilahden hautasmaan väitys ilman esimiesten lupa oli luutnantti Juutilaisen eli Marokon kauhun kuuluisuuden avain. Vihollisen tappiot olivat väijytyksessä suuret ja näyttö, ettei sota suomalaisten kanssa ole leikin tekemistä. Talvisodan Kollaalla. Marokahan komppania saapui Kollaalle joulukuun 4. päivän aamulla. Osa jo yöllä. Talvisota Marokan komppaniassa oli siis alkanut melko railakkaasti. Tulikasti oli saatu itseluottamusta rakennettu. Sisimmässä oli kuitenkin pelottava tunne, että kuinkahan tässä pelissä oikein käy. Tuntui silti ensi kokemuksen jälkeen, että miestä vastaan kyllä pärjätään, mutta vihollisella on hirvittävä mies ylivoima ja aseistus. Omiin johtajiin luotettiin. Kauhukin ikään kuin muuttui edukseen. Alussa arasteli yöllä kentällä liikkumista. Pelkäsikö se uhkauksia, joita varmaan sen korviin oli kantautunut? Olihan hän näyttänyt pistoliaan ja uhkailutkin eräitä.
komppaniansa miehiä, joiden kanssa oli riitaantunut. Ja pojatkin olivat uhkailleet takanapäin. Onnistunut pelin avaus Verkkojärvellä ja Suvilahdessa oli muuttanut kuitenkin tilanteen. Juutilaista alettiin arvostaa sekä esimiehenä että ilmeisesti myöskin hänen esimiehensä miestensä taholta. Mutta miten hän käy jatkossa? Se näkee, ken elää. Jäi kollalle tulon alkutunneliksi. Rintama vastuu Suvilahden jälkeen siirtyi JR 36. JR 34 oli siis Kollaalla reservin. Kollaalla parantelimme asemia, linnoitustyöt ja varustelut tulomatkalla olivat jääneet kovin keskeneräisiksi. Koko pesäkkeet ja kivärimiesten asemat olivat puolitekoisia, ellei vasta vähän aloitettu. Korsuja majoitukseen ei ollut. Nyt kun tultiin Kollaalle, kaivettiin metrin syvyinen monttu maahan jonkin kumpareen taakse ja siihen pystytettiin teltta, jossa asuttiin. Olihan vähän sirpale ja luoti suojaa. Piitsjoella olevan JR-36 olo jäi kuitenkin lyhytaikaisesti. Tottumattomat joukot joutuvat panssarikauhun valtaan. Venäläiset olivat näet siirtäneet huomattavasti tankkejaan Suvilahden ja Loimolan hyökkäykseen lähtiessä alkuun. Kun tankit ilmaantuivat rykmentti 36 miesten eteen, miehet jättivät asemansa ilman johdon lupaa. Syntyi niin kutsuttu panssarikauhu. Juutilaisen komppania oli Kollaalla tuon ikävän näytelmän silminnäkin. Olihan se maantien kahden puolen Kollaanjärven päästä lähtevän Jokipahasen takana asemiensa varustamisessa. Oli joulukuun 5. päivä. Iltapäivällä, kun joukot alkoivat paonomaisesti kulkea maantietä ja tienvarsia asemiemme läpi. Tietenkin Kollaalla tilanne tiedettiin jo aamupäivällä, jolloin katastrofi alkoi. Olihan puhelinyhteys. Juutilaisen varustautui pysäyttämään pakenijat ja antoi meille mupseereille ohjeet. Oli vaikka aseella uhattava, mutta ei saanut ampua. Oli majoittuneena, kuten yleensä myöhemminkin Kollaalla komppanian päällikön, siis juutilaisen teltassa, näin ja kuulin kaiken tapahtuman silloin, kun satun olemaan teltassä. Jo kauas kuului kova meteli ja huuto, kun ensin saapuivat hevosmiehet täyttä kyytiä ja ilman kuormaa. Vain miehiä. Heitä tuli ryhmissä ja erillään. Huusivat, tankit tulevat, tankit tulevat. Asettamamme tiesulut eivät heitä pidätelleet. Eivät heitä uskoneet asellakaan uhkaamista. Yritimme pysäyttää ja rauhoittaa heitä, mutta se oli turhaa. Olipa meillä pantukin pikakiverkin juutilaisen käskystä tien poskeen näkyviin hirvittelemään. He löivät vain hevosia selkään ja ajoivat. Juutilainen oli tiellä ja hän jalkoi. Juutilainenkaan ei kuitenkaan käyttänyt pistoolian ampumisen, vaikka sitä heiluttelikin. Ei arvannut. Pakenijat olivat vauhkoja. Vasta myöhemmin tulevat jalkamiehet alkoivat pysähtyä ja jutella. Sanoivat, että oli annettu lupa. Jotkut väittivät, että oli sanottu jopa pelastakoon itsensä ken voi. Lupa ei tietenkään pakoon ollut annettu.
Eräät väittivät, että upseerit jättivät heidät yksin. Juutilainen kuulusteli useita upseereita. He sanoivat, että miehet jättivät heidät yksin asemiin. Miehet taas puolestaan, niin kuin sanottu, väittivät, että upseerit jättivät heidät. Samanaikaisesti, kun Piitsjoen puolustusasema oli murtunut, tuli ylemmältä taholta käsky JR 34 miehittää Kollaan asemat. Kollaalla juutilaisen komppania sijoitettiin Suvilahden, Loimaan, tien, maantien kahden puolen paikkaan, jossa Kollaan järvi virtasi pienenä jokipahasena ojana Kollaan jokena. Kun vihollinen ei käyttänyt pakoa viivytyksettä hyväkseen, juutilainen käytti tämän omaksi hyväkseen lähettämällä partioita välimaastoa tiedustelemaan ja evakuoi sieltä tykistön jättämää materiaalia, kuten alusvaatteita, lumipukuja ynnä muuta talouspuolen tavaraa. Tuotipa sieltä jopa heinäkolloja asemiin pakkasen suojaksi. Vasta kahden päivän perästä painoi vihollinen omat joukkonsa Kollaan linjalle. Tankit tietenkin mukana. Tätä ennen oli ehditty jo miinotta pitkälti Kollaanjoelta tietä Suvilahteen päin. Kun ensimmäiset tankit tulivat jonossa 8 kappaletta, miehet suojanaan kahden puolen tietä, niin ajoi eräs niistä miinaan seurauksella, että sen telaketju katkesi ja vaunu meni ojaan. Hoitis juutilainen määräsi sen jalkaväen tuella miinottajat räjäyttämään ja polttamaan tankin. Ja niin tehtiin. Tankki tuhottiin polttopullolla. Ja toiset tankit tämän nähtyään kääntyivät takaisin ja ajoivat pois. Vaikka vihollinen olikin miehittänyt taisteluasemansa Kollaalla, oli sen tulitoiminta jalkaväen aseella alussa heikohkoa. Sodan käyntiin niin heikoilla voimilla kuin venäläiset sen tekivät ja teki puolella komppaniaa vastahyökkäyksen ja ajoi venäläiset pois asemistaan. He jopa heittivät kiväreitäkin pois, kun he lähtivät pakoon. Tämä oli ensimmäinen vastahyökkäys, jonka juutilainen Kollaalla suoritti ilman haavoittuneita tai omia kaatuneita. Kun minä olin ilmeisesti juutilainen joukkojen johtaja tässä vaiheessa, niin käski hän minun ottaa muutamia miehiä ja mennä seuraavana yönä tiedustelemaan näätä ojalle asti noin 6-7 kilometrin päähän, mitä se ryssä oikein meinaa. Tehtävästä antoi juutilainen hyvin tarkat ohjeet ja neuvot. Päätehtävänä oli näätäojan sahan lautatarhan maisemista katsoa ja erikoisesti seurata liikennettä. Lienee ollut liian varovaista eteneminen tähystyskohteeseen, koska kun me siellä sitten muutaman tunnin katsoimme tätä touhua, venäläiset purkivat tapulista tavaraa, se hevosin kanssa vetivät sitä ilmeisesti korsujen tekoa varten, ja lähdimme vähän ennen aamun koittoa pois, niin me emme ehtineet omille linjoille, kun jo päivä oli valjennut. Tässä olikin vaikeuksia ohittaa nyt heidän kiväriketjunsa tullessamme.
Mutta onnellisesti hän se kävi, koska venäläinenkin oli tottumaton tämmöisen tiedusteluporukan läpimenoon. Sitä mukaan kun ruskipoika sai taisteluasemissaan pysty kuoppansa valmiiksi, alkoi kollaalla tuntua sotaan tuntua. Tykistö tarkkuutteli ampumakohteitaan, granaatin heittimiä ei heillä näyttänyt joulun alkuviikoilla olleen, mutta tankkeja runsaastikin. Ne kulkivat kauempana suoralla tiellä miinan ajanen tankin tasolle saakka. Näin ne testasivat, ettei meillä ollut panssaritorjuntatykkejä. Niitähän saatiin yksi kappale vasta 3. joulukuun viikolla. Päiväjärjestys Kollaalla oli, että vihollinen ajettiin vasta hyökkäyksellä pois asemista ainakin 2 kertaa viikossa juutilaisen puolustusalueen kohdalla. Naapurikomppaniat ihmettelivät tätä meininkiä. Näin tapahtui aina siitä lähtien, kun pataljoonan komentajaksi tuli von Hartmann, Espanjan kävijä. Vastahyökkäys ohjelma oli sellainen, että aina ensin ammuttiin granaatin heittimillä vihollisen asemiin ja sen jälkeen tai samanaikaisesti hyökättiin vihollisten kiväärimiesten kimppuun. Juutilaisen joukkueet syöksyvät asemaan hämärissä aamun koitteessa. Ei päivästä aikaa. Kun päästiin käsikranaatin heitto etäisyyle, vanjaa vietiin. Se jätti raskaamman aseistuksensa, pikakiväärit ja konekiväärit, jopa kiväärikin karkoon lähtiessään. Näin tapahtui aina minun haavoittumisen saakka joulukuun 20. päivän mennessä. En tiedä sen jälkeen, miten olivat asiat. Juutilainen riensi mukaan vasta aseiden keruvaiheessa. Kerran näin hänen johtavan hyökkäystä alusta pitäen. Tappiot tämmöisissä hyökkäyksissä vaihtelivat 4-5 miehestä lähtien. Vihollisen tappiot olivat yleensä suuremmat. Heitä kaatui paetessaan, kun heitä ammuttiin. Harvoin heitä ajettiin pitemmäksi takaa. Erikoisesti tämmöistä hyökkäyksistä minulla on jäänyt mieleen Hyrsylän kaverini Vänrikki Niemisen kaatuminen 13. päivä 12. Hän nimittäin vastahyökkäyksen epäonnistuttua joutui vihollisasemista poistuttaessa ei kenenkään maalle vihollisten uhriksi. Sain illan suussa juutilaisilta määräyksen hakea hänen ruumiinsa. Oli kuutamo. Menimme ryömien 3 miestä paikkaan, missä tiedettiin hänen ruumiinsa olevan. Häneltä oli riisuttu kengät, päällysvaatteet, kellot ja muut. Hän oli vatsallaan, kun ryömin hänen viereensä, kun minä käänsin hänet selällensä, että vedetään jalosta pois. Sattui kuutamon valossa hänen katseensa, avonainen katseensa, minun ikään kuin kysyvästi. En unohda tätä hetkeä koskaan. Saimme hänen tähmettyneen, jäätyneen ruumiinsa onnellisesti omille linjoille
ja hän pääsi oman seurakuntansa hautausmaahan viimeiseen lepoon. Komppanian ensimmäinen kaatunut oli Verkkojärvellä. Ensimmäiset Kollaalla kaatuneet olivat 5. päivä vastahyökkäyksessä. En ole koskaan lukenut, kuinka paljon Kollaalla minun aikana on kaatuneita, mutta arvelisin, että heitä 20. päivään mennessä juutilaisen komppanissa oli jo useita kymmeniä. Joukkueen johtajista tässä haavoittumisvaiheessani oli jäljellä ainoastaan Vänrikki Salo, ja muutamien joukkueen johtajan sijaisetkin olivat jo ehtineet kaatua siihen mennessä. Itse haavoitun, kuten tuli mainittua, joulukuun 23. päivä aamupäivällä. Hyökkäys lienee ollut laajempi yritys venäjäisten ajamiseksi pois jopa heidän tukiasemistaan, jotka olivat komppaniamme kohdalla suon takana noin 300 metrin päässä varsinaista heidän taisteluasemistaan. Tämä meidän oikealla puolellamme oleva tämän pataljoonan 5. komppania osallistui tähän taistelun hyökkäämällä Kollaan järven ylitse. Minulla oli johdettavani 2 jalkaväkijoukkuetta. Lähdimme tavan mukaan aamu hämärissä granaatin heitin ja tykistö tulen tukemina. Kaikki sujui hyvin. Venäläiset saatiin irti heidän taisteluasemistaan ja he pakenivat. Heitä ajettiin takaa tuon suon ylitse ja pääsimme tukiasemalle, joka myöskin juutilaisen komppanian osalta valloitettiin. Mutta vierellä oleva 5. komppania juuttui kiinni ja meidän oli, saimme käskyn irtautua. Tässä vaiheessa minun sattui jalkaan, josta luut murtuivat, ja minut jouduttiin vetämään ensin käsistä, pitäen suon ylitte ja sitten ahtiolla pois meidän asemiimme. Juutilainen tuli vastaan siinä vaiheessa, kun minut ahtiolla alettiin kuljettaa ja kyseli tapahtumia ja pahoitteli, että hyvä hyökkäys oli näin ollen mennyt hukkaan, kun naapuri ei ollut saanut tehtävänsä tehdyksi. Komppaniamme kokonaistappiot kaatuneena olivat 8 kaatunutta, heidän joukossaan myöskin taistelulähettini jaakkimalainen Tauno Seppänen. Muistan hän näitä rohkeana, urhollisena poikana, joka täytti aina tehtävänsä. Vetäytyessämme venäläisten tukiasemista omiin asemiimme ei meillä ollut ollenkaan tappioita. Tähän hyökkäyksen päättyi siis minun osuuteni Kollaan taisteluissa.